mä olen Mirka Elovaara ja mä toimin täällä Dipolin kokous- ja kongressikeskuksessa asiakaspalvelupäällikkönä. Ja mä oon ollut täällä töissä nytten jo 8 vuotta. Ja tuossa oikeastaan 3 vuotta olin kotona hoitovapaalla, mutta että noin yhteisaika on 8 vuotta. Miksi juuri niin kuin Dipoli pitäisi valittaa, että mikä niin kuin tekee Dipolista niin kuin parhaan kongressikeskuksen? Miksi juuri tänne ihmistä haluaa ottaa? No, tämähän on tietenkin aika vaikea kysymys, mutta ensinnäkin se, että tämä ei ole ihan tavallinen kongressikeskus, että jos olette käyneet ja tutustutte muihin paikkoihin, niin ensinnäkin tämä rakennus on jo aika erikoinen arkkitehtuurisesti, eli siinä mielessä, jos joku kokousjärjestäjä haluaa vähän erilaisia ympäristöjä, niin se on niin kuin jo yksi tekijä. Sitten jos ajatellaan meidän palvelua, niin me on pyritty siihen, että kun asiakas ottaa meihin yhteyttä ja haluaa varata sitä kokoustilaa ja pyytää sen tarjouksen, niin se ottaa meihin myyntipalvelun yhteyttä. Ja meillä koko ajan on sitten se yksi henkilö, joka hänen kanssaan asioi. Olipa sitten kysymys ravintolapalvelusta tai tekniikasta tai muusta, niin se on aina se yksi kontaktihenkilö. Eli tavallaan sitä asiakasta ei pompotella, että no soita sinne ja kysy sieltä tai jotain tällaista näin. Että me on pyritty siihen, että se on niin kuin yksi henkilö, niin se tuo asiakkaalle semmoista varmuutta ja turvallisuutta siihen tilaisuuden järjestämiseen. Sitten kun se tilaisuus on päällä, eli kun asiakas tänne tulee, niin me on pyritty myös siihen, että asiakas otetaan hyvin vastaan ja tekniikko tulee kokoustilaan kertomaan, että miten se tekniikka toimii ja näin poispäin. Jos hän ei ole tilannut semmoista teknistä asiantuntijaa kokoustilaa, niin puhelinsoiton päässä, niin tekniikko tulee paikalle, jos sattuu jotain, että ei jostain susta toimi tai hänen oma kannettava on jotenkin, että ei toimi tai muuta. Eli me ei niin kuin jätä asiakasta niin kuin yksin tänne sen tilaisuuden kanssa. Eli palvelu on kyllä se, millä me niin kuin mennään. Kyllä. Sitten, mikä on niin kuin Dipolin kohderyhmä ja miten niin kuin tavoitatte asiakkaita? Ja miten pidätte heistä hyvä huolta, että ne haluaisivat uudestaan tulla tänne Dipoliin? No, kohderyhmästä suurin osahan meidän tilaisuuksista on Aalto-yliopiston järjestämiä, koska se on tässä ihan vieressä. Et he on ehdottomasti tavallaan se meidän kanta-asiakasryhmä tai sisäinen asiakas, jos nyt näin voi sanoa. Sen lisäksi tässä alueella on oikeastaan kaikki meidän tärkeimmät asiakkaat. Tuossa on Keilaniemi täynnä huippualan tekniikan alan yrityksiä. Sitten tässä Otaniemessä on VTT:tä ja GTK:ta ja vaikka mitä tämmöistä. Niin voisiko sanoa, että tekniikan alan yritykset on niin kuin ne meidän niin kuin, tärkeimmät asiakkaat, ne jotka meitä eniten käyttää ihan tämän sijainnin takia, mutta et myös se, kun me kuulutaan Aalto-yliopistoon, niin tavallaan siinä on se ala myöskin niin kuin kytköksissä. Toki meillä käy muitakin yrityksiä.